joka ylpeilee ylpeästi siitä, että tietää, kuka on pelastaja. Halleluja. Joka ylpeilee ylpeästi siitä, että on kääntynyt synnin elämästä ja tullut pelastajan luokse. Hän on kulmakivi, joka pitää koko rakennuksen paikalla. Ilman Jeesusta Kristusta, mitä me olemmekaan. Olemme kuin kukka, joka näkyy ja huomenna tunnen mukana katoaa. Ilman Jeesusta Kristusta me emme edes tiedä, että mikä meitä odottaa. Mutta Jeesuksen Kristuksen kanssa, halleluja, me kuljemme väkevästi ja voimalla ylpeydellä siitä, että hän on meitä pelastanut. Kunnia Herralle. Kuuletko sinä leppavaan, mitä Herra sinulle puhuu? Tämä on pelastuksen päivä. Tämä on se päivä, kun sä voit tehdä päätöksen. Tämä on se päivä, kun sä voit kääntyä Jeesuksen Kristuksen puolelle. Me rukoilemme, että sä teet käännöksen. Tulkaa Herran luo. Tulkaa Herran luo. Vain ja ainoastaan Jeesuksen kautta me päästään isänkäsiin. Raamattu sanoo, että hän lähetti ainokaisensa poikansa tuolla ristinä meidän puolesta, että yksikään, joka hän ei usko, ei olisi odotuksia, vaan saisi ihan ikuisen elämän. Älä jää